moi. Piti hommata tuommoinen lompakolle sopiva veneprojekti, eli pikkusportti. Tarkoitus olisi fiksata pohoja, vähän fiksata muutenkin tätä ulkonäköä. Laittaa lamput sinne, sammuttiin, sitten joku tabletti. Ja sitten heittää tuommoinen 3-5 evikka perään. Vähän joutuu kyllä vahvistaa pohoja. Fiksattavaa ja on. Perälauta vähän halaki. Uutta vaneria saa laittaa sinne ja siinä on kaikkia jälkiä. Kaari pitää fiksata sisältä. Tuohon pitää tabletti laittaa johonkin mäkeä ajaa. Satamapeite, ehkä joskus. Ja totta kai hio pohoja, että se liukuu. Pari tuumaan tuommoinen setback tuohon ja saadaan kone kiinni. Katsotaan paljon saa liikkumaan kesäaikana.